19 naisten luokka ja voittoon ajaa tänään naisissa kilpailu numerolla 8 Hämeenkyrön Tiina Lassila 20350. Ja kakkoseksi seurakaveri numerolla 7 ajanut Marjoriitta Lundén 20406 0,56 on seurakaverusten ero tämän päivän kilpailussa. Luokka 21. Ja sitten mennään luokkaan 19. Voittaja tänään kilpailun numerolla 8. Tiina Lassila Hämeenkyrön Pemaarilla 2.22.63. Ja sitten kakkoseksi kilpailun numerolla 9. Kati Eeva Rauman urheiluautoilijat Escortilla 2.24.72. Et koko vappuna halaa ketään sitten.